gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime flag to win. Dog. Head in, stay frosty. Keskellä hei. Tällä ei kyllä osu mihinkään. Missä on? Keskellä on takas, joo, se on se talous ylhäällä. Osuttu yhden kerran. Kaksi kesken. Vasemmalle tulee. Vasemmalle ylhäältä. Joo, kaksi. Meidän base. Complete the mission, soldier. You're the only one left. Ten seconds. Meidän base yksi keskellä. Yksi heikko. Vasemmalla päädyis tosi heikko. We're losing ground. Let's take it back. Vas. Yksi pois oikea. Mä oon tämän basessa. Mä oon meidän basessa. Poikki, tietenkin. Mitä vitu heikko. Oikee olis. Oikee yks kohdus. Vasuri vika. Keskellä ylhäällä. Vasen tanna. Joo, vasen ylhäällä, joo. That's a four win streak. Let's see five. They've almost had it. One more round. Tullaan. Mä menen keskellä. Pois vasen. Päällä.
Ops, GG. Gunfire. Eliminate all enemies or capture the overtime flag to win. Joo. Triggers pulled, let's go! Vasemman ylhäältä löytyy. Hei. Ja pois, vasen pois. Vasen. Vasemmalla, vasemmalla, vasemmalla. Heikko vasemmalla, kopin takana. Heikko vasemmalla. We're holding on the ei vittu vasemmalla. Bokseen välissä. Hyvä. That's it lads, on to the next round. Get ready. Kato vasen. Poistaa alhaa. Niitten bases vielä. Niitten bases vielä joku vasemmalla. Down, keep up the pressure. Hyvä, samaan aikaan tapettiin. Right, move your ass! Mä menen vasemmalle kopin taakse istu. Hei. Vasemmat yks, siellä oikein kopin takana. Three up, three down, keep going. Ylös. Ilma kato varo. Vase ylhäällä yks. Niin. Se oikee tuli läpi jo meidän vasessa. Se on siin vasemmalla. Hyvä. Miksi mä tähdän? Give him a proper English welcome. Mä vasemmalle koppi. Mikä? Vasemmalle kopin takana. Oikealla. Oikealla kopin takan kanssa. Hyvä. Siellä alhaalla ei. Mä oikealle ylös. Oikealla. Vasemmukka läpi. Ei vittu. Vasemmukka läpi. Kuoli. Put it behind you, we got work to do. Alright lads, get in there. Voi vittu. Mikä kopi takan takaa.
Break it off. Focus on the next round. Kuva sulla. Me oikea se kopillista. Vasemmalla. Oikee koppi pois. Vasemmas päädys. Valois. Right, move your ass. Vai vasemma. Oli kello. Vasen koppi yksi. Vasen koppi. 10 seconds. En tiedä mistä. Oikea oikea päätä. Just niin. Heitä pommia sinne. Go! Secure that objective. Mene hake lippu, mene hake lippu. Hyvä. Two wins down. Keep up the pressure. Match point. Another round and we got him. Tämä on sulla. Mä voin käydä ylös. Oikee lihan päädys keskelyks. 10 seconds. Ai ihan. Losing ground. Let's take it back. Oi voi. Switch inside. Good work team. We turned it around. Mä en vasta. Oi, hello. Vasen pois yks. Tekka tää. Oikee pääty valois. Ei tarvi mennä hakee, istutaan vaan. Ten seconds. Hyvä. That gave him something to think about. Good work. Lähtee liimautu päähän kiinni. Gunfight. Eliminate all enemies or capture the overtime flag to win. Mä katon keskeltä vasemmalle. Joo, mä katon oikein. Find them and kill them. Ei, tosi heikko keskellä. Vasemmat tuli meidän kulmassa. Se oli näkyy äsken. Vilahti se punainen. This round's ours. Stay sharp for the next. Hyvä se. Kato oikein. Oikein pois. Hyvä. Mä sen pois. Sokomu my ass. Kato oikein. Tuo basuri. Basuri heikko, mut... You're the last.
last one standing. Ei vittu. On to the next round. Fuck. Pick it up. Ei mitään. Ai tuli läpi, on meidän vasentulla. Hyvä. Good work. Keep it consistent. All right, get to work. Oikea. Mä keskellä. Vasemmalla yksi. Tulee läpi meidän. Vasas. Joo, meidän base yksi ilmeisesti vasas. You're the last one, tovarish. Finish the job. Vasas. Oikeesti. Ei puhu. Tiin molemmat yhtä mut kertaa. Mm. Me oikee. Tuvas. Keskeltä molemmat. Keskeltä yks pois. Vases vika. Kumpi sen tappo? Minä vai sinä? Niin hakee. No, en tee. Vai sinä. Olevina ammuista palois. Hyvä. Tosi. Time to get paid. Mä oikein. On vasen. Oikein. Vasen kun pois. That's two wins down. Kyllä. Keep pushing. Match point. Another round. We claim the outstanding. I expect nothing nice. Less. Yes, GG. Ei odottanut tota. Ei odottanut. Mm.